Janne, hienoja syöttöjä oli. Jalkoja vaan lisää ja ota muu. Ja toinen erä. Nyt on palopuheet pidetty, katsotaan autokone. 2-2 tää on, mutta vastustajalla oli kyllä saumoja tehdä maaleja, niin voisi johtaa niinku aika paljon enemmänkin. Nyt on lupa parantaa. Katsotaan lähteekö miten. Nosta linjaa, Alpo myös! Maalivahti! Sori, kamera. Keskellä mahdollisimman nopea kuljetus. Hyvä ajatus oli! Hassi hyvä. Miksi et ottanut käteen? Miksi et ottanut käteen? Aikana! Eikö se ole saanut ottaa käteen? Hyvä pyrkkää! Oli maailmanluokan turvallisuus. Nää halutaan sen enemmän. Mutta kun hän kuvaa tuli tuossa, niin kuin Jymillä, jos vauhti Peter pystyy sitä haluta käyttää sitä. Perusjutut. Vähän jossain vähän keskellessä. Me pelkää, että se nimittäin räveltää, että se jossain vähän. Räveltäkö, sitähän oppii. Miinus valmis kohta lähtemään ison tilalle hyökkäämään. Hyvä puhitus, mennään hei! Jaro tänne, jos ei maistu juoksu, niin tänne! Kaila! Paitsio! Nyt oli. Hyvä! Juho, olisiko ollut vetopaikkaa? Eikä nää huuta. Meillä tulee jo! Hyvä palli! Onko tehty? Hyvä Pyri! Joo! Auttakaa! Ootko nyt pallo liikkeelle? Siinä on kova jätkä! Nyt otti hyvin. Noustaako? Saatas tiiviimmäksi! Se menee vastustajalle! Olipa hieno hyökkäys jätkä, todella hieno! Rakeltanen, tsemppi tsemppi! Näytti hyvältä jo! Kaikki kiinni! Anna avata vaan Lyhkäselä! Anna avata! Ei puoleen kenttään paitsi on lyhkäinen. Se on työvää samaten päälle siinä. Anna avata vaan, erätä nyt kiinni! Koska ei maali Pallolle! Hyvä katko! Näkyyköhän tästä kamerasta mittaksi? Täällä on niin pimeä tää kenttä, että täällä ei niinku näe oikein niinku... Aika pimeä kenttä. Se on siis sama molemmille esim. Ei ollut koko pallo! Hei! Ei oo! Oliko? Musta meni, mutta ei se mitään. Oliko yli? Ei Ei niin. ollut koko pallo. Ja nyt jotain nähdään myöskin. Onko nyt kaalipotku? No, tosi nuori kaveri on tuo, joka viheltää. Ihan pitää nyt tsempit antaa kaverille, mutta niinku... Ei. Ei nyt jokaisen kiinni, se piti olla maalipotku, mutta ihan ok, jatketaan. No.
Pitikö pojatkin lähti? Jaro! Herran kun säikähätte tunnin. Ja menee! Me jalalla. Katoltsu, mene! Hyvä! Ralli Oliver! Hyvä! Hyvä pakkikin! Oli hyvä vääntö kummaltakin! Tästä Ipo. Reikä. Ipo loikkeen. Timppa. Varo! Pelata! Pelaa! Pallo! Kauheita pomppupalloja. Halutaan Seppo! Liian pitkään mennä. Hienosti pelattu ja jätket tilanne kuitenkin. Hän työkkää sinne. Hyvä Jimppa! Hyvä kulma! Hei! Aivan puhas. Kyllä näki tänne asti. Potkis nilekkä ja kulma ehkä. Anna olla. Ei se. Ei, mutta pitää nyt tolokku olla Niin. No joo, mutta ei se nyt mene miten menee. Kotias saa vetää, mutta tolokun kanssa. Anna avata, Jaro. Anna avata, nyt timppuu. Oisin tuntis sanoa tuomari vaikka mitään, mutta varmaan 14-15-vuotias kaverin. Keskeltäkin! Jimi, sun pitää tulla siihen mieheen! Ja sit sä puhut! Sä pyydät sinne jätkiä lisää! Jos sulle jää 2 miestä, niin sä puhut siellä! Eikä vaan vahingossa. Hei, nopeimmat syö hitaa. Sitäkin lähellä. Juha! No tule! Siellä on jo 5, loput menee tonne, eli sulla on. Kärki! Tonne vaan. Jäikö oli mainitako paikka? Oliko? Hienosti kun pelasit. Ihan ok. Heilukaa. No, hyvä. Eli Jonna eka siihen tökseen. Pallo tulee. No kostipallo, ota se. Auttakaa nyt muutkin! Lade, voisiko siellä joku auttaa, kun siellä on pallo? Kyllä vaan katsotte sivussa, kun on 1 pelaa. Varo! Hyvä oikein. 1 pelaa, niin loput. Ja käänne me! Hyvä Samu, jatkaa! Pistä takaa! Hyvä! Kuuntele miten tää on. Niin. Niin, varo! Niin, Justus on punainen, niin klassinen. Punainen aloittaa pakkeina. 2 pakkia tänne. 2 pakkia punaiset tänne. Vedä! Mitä sillä tapaa? Hyvä punainen! Mikä muuta noita pitää kaudessa? En tiedä. Siis aivan niin kuin käsittämätöntä. Just näin, hei! Mitä keltainen tehdään? Mene. Roope! Imppa! Ensi kerralla En mä tiedä. Tuli se kamera. En mä halua kuvata. Pidä vaan siitä. Onko valmiina? Kaski kuuluu. Hyvä. Ja poika. Alpo. Hoito. Veto. 1-0. Mennään sieltä. Mennään vaan. Hyvä. Mennään. Nyt on paitsi. Hyvä vihellys. Roope, hyvä liike oli just noitaa. Noita lisää sitten. Varo! Ei kelle! Meillä on vielä 2 viikkoa. Ei mitään. Tässä. Janne. Tänne asennettu. Janne kiinni. Me.
Ehkä punaisen. Punaisen heitto oli. Hei, pitää liikkuu nyt, ei käy! Hyvä Raape! Vaasbo. Seuraava! Mennään. Täällä ei oo pakko syöttää sinun. Mä viitti tähän enää. Vetoja, vetoja! Mä viitti tähän enää. Otetaan äänestä pois. Kaikko sanoo. Kaikko puhuu. Kaikko sanoo. Hyvä tulo! Kovaa vaan! Ja liikkuu, punainen! Jatkaa! Me nähty, sulla on 2 paljon puuta kovempi kuin myö. Me ollaan semmoinen vähän. Anna Jimpolle jalka ja haltu ja vetoo. Ei mene! Anna avata, antakaa avata. Toinen keskikenttä alaa. Mutta ei kilometrin päähän lähetä kuitenkaan. On siinä. Kuka ylempää lippu alle? Kuka nyt ihan alas? Lippu kääntyy. Nyt Roope! Hyvä Timppo! Kun se jakseli tänne. Seuraava! Siinä oli vähän rikkeestä. Tää oli siinä aika huolissa. Puhetta. Jälkää syöttöihin. Hyvä Timppo! Jatka! Halo! Hyvä Timppo! Seuraava! Painetta antaa vaan. Ja mihin muottaa paljon? Janne on! Eikö passi? Sen aikaa. Nosta linjaa. Timppo ite vaan! Noin oikeet pitää tehdä Juholle. Pitää tollasia jättää. Hei, nyt on puolella haltu ja syöttö. Siellä on pallottomatkin on miehen takana, kun ottaa syö. Oma paine! Syläellä! Siihen seuraava! Konna! Helppo. Peliä, keltainen peliä! Mennään hakee se heittoille ja liian kauas! Rapallolle mennään vaan vielä! Hieno hyökkäys, keltaiset! Hyvä syöttö oli, Janne! Tule, Lippu Samu hyökkäämään. Peliä, keltainen peliä! Ei Samu tästä.
Juha, liike! Vielä katsoa, haluatko pelaa? Nippa! Metti on perässä! Juha! Saatte molemmat palat! Juha! Pää ylös, keltainen! Aika apaattista on! Käydä pelaamaan! Ei niinku kahta hyvää peliä, ei. No niin, se linja nousee sieltä! Pojat liikkeelle! Samu! Ja tekki ulkoisessa. Oot sisäisyydellä ja hyvää sisäisyydellä. Onko nyt asunut kysytty tuohon? Pelaa! Mitä? Ei Hyvä tatsi sulla on. Hieno tossa, niin. Seuraava, hyvä Joona. Joo. Nyt on miten on. Kyllä pikku kousuttaa sillä vähän. Tatsi Anttonen aina puolella. Seuraava. Hyvä liike. Hyvä Hämy. Vielä vaan. Aivan. Leikka linjalla ja vierelle juoksee! Syötiin se just sopivasti. Syöttö lähti, kaveri oli vasta. Semi ja keltainen nyt! Takaviisto, peruta. Eeli syötöllä. Seuraava. Eeli nois syötöllä. Jumala, tu tehdään triplaatte vaihtaa. Aika jänne. Hyvä Hämy. Seuraava. Ei, tuomari pitää vaan mennä vaan. Frank. Ihan niinku... Se oli ihan selkeä. No, meni se aika raalakka. Ja jatkoile! Semi pyry! Hyvä nous. Oi, hyvä. Hyvä pyrkkää! Nyt jätkät! Onko tää yhden vai kahden? Hyvä. Muka Tomi voittaa! Voita Tomi vielä! Muka! Ei oo. Linja nousee! Punainen nostaa Puhe! Ihan hyvä oli, ihan hyvä. Se oli ihan hyvä syöttö. Se oli napakka hyvä syöttö. Liittyy kistyyn Lasse. Tippa, mä koitin ostaa tohon. Asmo! Ereellä punainen! Passe! Tomi, terävämmin noihin! Jatkon! Eikä aloittako! Hyvä Pakarinen, hyvä Keltainen! Onkin niinku hidastus vilmistä, meikö mies haluaa? Ei nyt töitä aikaa on!
Töitä nyt ostaa ylemmäs koko jengi! Nyt tehkää, eikä meinatte! Ja maalille! Hyvin pelattu, menee töitä nyt! Antakaa avata! Lasse! Osku, rauhoitu! Hei hei! Minne voi kuljettaa? Missä tilaa? Tähän kun... Hyvä! Ohoi, seuraava hyvä yritys! Joo, tässä on nää hävitetty. Seuraava hyvä pakki, hyvin puolustettu! Mene nyt! Hei hei! Ketä täällä laijassa on vapaana? Janne! Pahin mies omalta puolelta! Hei se, miten voi olla niinku punainen ekana tuossa? Eikö kahotaan? Eikö olla yhtään niinku mukaita mitä vois pelissä niinku tapahtuu? Että voisiko vähän ennakoja vaan? Sit vasta säpsähettekö pallo on mennyt. Olko liikkeelle nyt? Nyt mennään liikaa sooloon, helppoa se peli. Haltuun ja liikkeelle, ei mitään ylimääräisiä hienoksia nyt enää. Samu ei ollut kyllä lähelläkään tuo. Joo. Pallot hakemaan! 10 minuuttia. Tähän kasalle! Okei, Missä peli on? ota! Juho! Loisto! Ota Samu! Lasse, pyytäkää, pyytäkää! Pallo liikkeelle! Pitää olla aktiivisempi punainen! Menkää! Janne, anna avata! Janne, anna avata! No! Ai limekasti sininen liikkeelle. Vai Juha! Ja onko jimppa koitti? Punainen! Pitää löytyy vielä mehuja! Semikeltainen jaksaa! Katsomu! Älä jätä keskeen! Voisi ottaa jo riskiä pikkuilla. Maali takana, niin mitä me täällä niinku nyhjätään? Jumalan kautsi kyllä tuo. Jätkät, pitäisikö pelkää vaan puhuken mitään? Pelkää puhuken. Onko suojat hyvin? Laitanko hyvin? Laitakaa nyt se pallon saada ja sitten voi. Mitä oikeesti metsän katsotaan? Pitää. Laita vaan! Hyvä hetki.
Anna minä Tippalle. Tippalle, hyvä. Ja Juho! Alko varaa nostaa näistä aina? Mä voin heittää. Tippa. Osu Jokeri totta kai. Starraa, totta kai starraa Jokeri, hyvä. Kuka sinne starraa? Kuuntele. Eli siellä. On kyllä ihan samanen seisoo. Miten kattaa? Totta kai. Posti on Jokeri kanssa. Suomen superstara. Vili, ota vähän tonne päätyy, että pallo ei karkaa. Hyvä. Ja aikaa on kyllä se ollut tää. Alue. Joo, ja 4 pöttää. Janne, tule! Liinu. Mikä paikka? Aseen keski. Hävin joukkue tekee lihastoa. 80. Tuolta me katsotaan. Niistä autetaan. 2. Pojat saatu syöttöihin. Mistä tilaa? Lasse ylöspäin. 2. Mene, astaa. 4. 5. Pelison! Hyvällä tehvät tuloo. Minä. Alle päällä, odottaa! Ottaa! Pelaa. Täältä jatkuu. Ei meillä paljon täällä paikkaa. Hei, laatu syöttö. Tässäkään pelissä ei ollut viimeiskään ipsipelissä, niin... Mikä se ipsipelissä? Pallolle minne suuntaan sun? Assi ylös. Peli käyntiin! Aktiivinen! Siinä on kriittiset, että se ei saa haltuun. Aslo tekee kyllä töpeeksiä, mutta kyllä se ainakin taistelee. Mie kyllä tykkää siitä. No potkitaan ihan kiinni. No niin, mene! Noustisiko koko joukkue ja pelataan joukkueena? Heitot vielä kerkee! Yksi pelaa, loput kattoo. Kuka haluaa? Levy! Olsku mee hyökkäämään Lippe keskikentälle! Olsku ihan ylös! No ei haittaa, häviöllä on sama 3-0 tai 4-0 pelää. Soja yli. Olsku tuu tänne ihan ylös! Ihan linjaa, ei oo sinun ongelmaa. Keskelle vaan, ylös! Veisolla! Ja selitys pois, keskittykää siihen peliin. Meillä ois jo paikka. Oltais linjassa. Pojat hoitaa nää. Puhetta! Ne pitäis olla jalkoja siellä kädessä. Se jokin autoissa, niin mennään aika nopeet on nää meidän pakiin. Tai noitten pakiin. Ja haluu voittaa. Edellä punainen! Me voi kyllä voittaa. Niin. Huoltokunto ja rauha! Onko se kaikki tehtävissä, kun me halutaan tehdä? Se on vielä tunti 10 minuuttia ollut aikaa haluta. Mene Olsku, pääset! Anna kylkeen takaa. Ja vielä! Hyvä kesä, Lahti, pelasit hienosti tilanteet. Ei mitään, jatka. Tomi pitää tulla, ei se... Mennään Lahtaalle nyt! Ei saa ottaa! Se Teija pelaa kolmoseen. Asmo kiinni! Pojat, otetaan riskiä nytte.
Jimi, nouse mukaan tukemaan. Ja käännytään. Punainen painettaa muihin! Rauha, rohpea, pele! Onko me ihan helpottaa pelata? Ei tarvitse kukkaa pitkään. Ota siinä. Joo, mutta se paikka. Anna lisää aikaa. Ja nyt ahtaalle. Tämä se auttoi, mutta nyt jäätte ihan katsomaan tätä niinku koko peliä. Pelaa! No se tulee käteen nyt sen jälkeen nää pelaa! Ei, vihellyksiä asti pelataan yleensä. Joo, mutta ei viheltänyt. Ihan kuin jos ennen pelannut mitään. Olsku, tule tänne ylös vaan ja tänne. Pyry laita pitkä, Olsku. Tule puoleen kenttään, Olsku. Puoleen kenttää vaan ja pitkää. Alpo ja Late! Pysytte lähellä ja toi pidätte keskustan kiinni! Nyt lähti! Mene! Mene! Aika hyvin palaatte, hyvin otti muke. Mä oon ihan täysillä, kun ois vaan koko ajan täysillä juossut vaan pallooko. Ei tarvi muuta. Silloin se ei ois päässyt puskeen. Nyt pallolle puolesta! Nouse Jippe vaan siihen avuksi! Ei kestä tekniikkani. Vaan täyttä nyt juoksuu nyt vaan. Nouskaa vaan ylös nyt avuksi sinne, kun on oma hyökkäys. Pallo vaan omille. Juho ei saa! Ja vedä! Nää on hyviä nää muutamat yksilöt. Ei se siitä vaan se on mitään, se on enemmän sitä omaa. Lasse tulee! Lasse! Se vie keltainen! Vielä kerkee! Pelikuntoon nyt! Juho, pystyykö? Aktiivinen! Mukaan vielä! Konna et jää ylemmäs, Konna! Nyt on koko punaisia joka paikassa. Lähelle! Vielä lähelle vaan! Kokeen! Luottokuntoa! Aitakaa prässiä vaan. Pelaa! Pallopeli! Joo, oma ukko, ei siellä! Käännä, Jako! Hyvä paine! Tule! Hyvä vie Late, viite! Vasmo! Ei ollut helppo syöttö. Lähelle vaan, sinne vaan. Sulla onkin töitä. Hyvä Danu. Lähelle vaan. Käänny! Hyvä. Tästä jatkuu. Ylös linjaa! Alpo Siuon. Jako! Luojala! Hyvä ja puolustaa pojat vielä joukkueena. Mitä aivat sanoo? Ei silloin kannattaa peliä. Oli vastaan kuka vaan. Oli joukkuekaveri kuka vaan. Anna! Valmiina nopeeseen irti. Siihen perään vaan.